Eikö tässä kuvaat? Missä te asutte? Tuolla, kaukana täällä. Niin, no mä enkäpä sinne kaukana, tää ei oo. Tässä ei rymistä niillä laitteilla. Alkakaa lähteä. Ihan justiinsa. Tää ei oo mikään rymisemispaikka. No niin. Joo. No ensi yksi kerta. Alahan lähteä. Ala lähteä. Homma pihas. You know.
Värisen siihen sitten sille mimi. Tiedätkö? Siinä on nyt. Tiki. Vettekö svaria? Joo. Kyllä. Pyyhe äsken lävitui. Pitäis oikein olla. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight.
backsides. We'll see the bright.